kampanja sinne, tuleeko mitään. Ohohohohoho, sieltä hitto once to watch, hitto vaan kun on joku hiton ajaksi. Niin. Arvaan tulee se. Mikäs tää on? Oho! Mitä helkuttia? Ei oo minkään arvoinen varmaan, mutta voi veli, et 89 monsterit. Mitäs täällä takana? Jumaliste! Voi mitä helvetti, ei saakeli, nyt on pistettävä talteen toiksi.